Vasen 2121. Mikäs tässä on homman nimi? Eli tässä pääsee kilpailijat testaamaan meidän tuotteita ja ampumaan tämmöisen pienen rastin, joka ei ole kilpailussa mukana, mutta tulee kuitenkin tämmönen stakemainen, jossa tulee aseen ominaiset esine, kun ihminen ampuu sillä ensimmäistä kertaa. Hänelle tulee semmonen mielikuva, että onko tää nyt hyvä, onko tää huono, tulee tästä hänelle seuraava inpapyssystä. Sä ampuu näillä kaikilla. Ei kun mä saan kuulemma ampua vaan yhdellä, mutta mä varmaan kokeilin tuota kärioptiksia, kun mä nyt ammun sillä kuitenkin. Näyttää hyvältä. Ja lähtö on. It finished unloaded. Here it's clear. Miltä se Aika tuntuu? 6.03. Haastavaa niin kuin aina kun optiikalla kahva kulma on erilainen, sen takia se meni tonne ja liipasut kun on aina erilainen, niin jäi alas.